tässä on semmoinen raamatun kohta, jota olen kokenut, että me ei ole oikein niin kuin ymmärretty tätä sillä tavalla, mitä tässä sanotaan. Jos jollakin on raamattu kansalle käännös, niin hän näkee, että siellä jakeessa 3 sanotaan, että älkää antako kenenkään eksyttää itseänne millään tavalla. Siellä on sana, joka tarkoittaa enemmän eksyttää kuin vietellä. Ja nyt on aika mielenkiintoinen asia, että apostoli Paavali puhuu Herran Jeesuksen tulemuksesta ja meidän kokoontumisesta hänen tykönsä, eli Jeesuksen luokse. Ja tämä kokoontuminen hänen tykönsä tarkoittaa sitä, kun Jeesus tulee, niin hän tempaa seurakunnan. Ne 2 Jumalassa kuolleet herätetään, he nousee ylös. Ja sitten maanpallolla seurakunta nousee tuulia pilviin Herran Jeesusta vastaan. Niin tässä puhutaan tästä siitä, että Jeesuksen Kristuksen tulemus ja me kokoonnumme, kun Jeesus meidät ottaa luoksensa. Ja sitten sanotaan näin, että me pyydämme teitä veljet, ette anna minkään hengen, ettekä sanan, ettekä minkään muka meidän lähettämämme kirjeen heti järkyttää itseänne, niin että menetätte mielenne maltin, ettekä anna niiden itseänne peljästyttää ikään kuin Herran päivä olisi käsissä. Mä vielä kysyn ennen kuin jatkan tuossa, että onko mä tässä tiellä? Näettekö te kaikki tämän tekstin? Peitäks mä yhtään tätä? Okei. Ja sitten tulee se tärkeä. Älkää antako kenenkään eksyttää itseänne millään tavalla, sillä se päivä ei tule ennen kuin luopumus ensin tapahtuu ja laittomuuden ihminen, eli antikristus ilmestyy, kadotuksen lapsi. Ja sitten kun se laiton antikristus tulee, niin Herra Jeesus sitten tulemuksessa surmaa hänet suunsa henkäyksellä ja tuhoaa hänet tulemuksensa ilmestyksellä. Ja Danielin kirja puhuu näistä samoista asioista. Mutta tämä on nyt mielenkiintoinen ihan lyhkäisesti koin, että tästä on hyvä sanoa jotakin. Koska tässä Paavali sanoo toisin sanoen, että on eksitys se asia, jos joku sanoo, että Jeesus tulee ennen luopumusta ja antikrististä ja tempaus. Niin tässä sanotaan, että sellainen on eksitys. Ja sitten tässä varoitetaan, että sellaiseen ei saa uskoa. Kun te näette, kun sä laitat tähän eksytyssanan, ja kello on raamattu kansalle, näkee, että siellä se on, koska se oikeasti kuuluu olla. Tämä on lievä sana tuossa. On kysymys eksityksestä. Ja tämä on aika mielenkiintoinen asia, ja tämä avaa tiettyä uutta näkökulmaa, koska apostoli Paavali, joka oli henkilökohtaisesti Jeesuksen opettama, Jeesus ilmestyi hänelle ja opetti, niin kuin raamatusta käy ilmi se, niin Paavali toi tämän opetuksen, ja se oli niin kuin Jeesuksen opetus, eikä Paavalin, mutta Paavalin kautta. Niin ajatelkaa sitä, että tosissaan me ei saada kenenkään antaa eksyttää meitä niin, että Jeesuksen tulemus ja ylöstempaus voisi tapahtua ennen kuin luopumus ensin tapahtuu, antikristus tulee. Se on eksytys, jos joku sanoo, että se tulee ennen. Ja Raamattu sen sanoo, eikö se aika mielenkiintoinen? Ja itse koin tavallaan omassa sydämessä sellaisen tietyn niin kuin piston tässä kohtaa, että tätä asiaa pitää tuoda esille ja tämä täytyy niin kuin opettaa rohkeasti sillä tavalla, kun sana sanoo. Vaikka mä tiedän, että kauhean meteli nousee ja uskovat suuttuu, mutta Jumalan sana sanoo, että se on eksytys. Ja sitten monet sanoo, että tämä luopumussana on pois lähteminen, tarkoittaa fyysistä pois lähtemistä. Ja tämä on sana apostasia täällä Kreikassa. Ja se tarkoittaa luopumusta, kapinaa ja tämmöistä laittomuutta ja tällaista. Mutta niin kuin luopumusta ja niin kuin kapinaa. Ja se esiintyy useamman kerran Septuagintassa, joka on tällainen niin kuin juutalaisten hebreasta kreikkaan tekemä vanhan testamentin käännös. Ja se on aina siellä luopumuksena tai kapinana Jumalaa kohtaa, Jumalan asioita kohtaa, joka kerta. Ja sitten tämä luopumussana apostasio, niin se on apostolien teoissa, nyt tuli blackoutti, en muista sitä kohtaa tarkalleen, mutta se menee sillä tavalla, kun sanotaan näin Paavalista, että Paavali opettaa niin kuin juutalaisia luopumaan Mooseksesta. Se sama sana apostasia. Eli tämä luopumussana apostasia, niin se ei ole fyysinen poislähtö, vaan se on hengellinen kapina ja luopumus Jumalan sanan totuudesta.
Eli tämä on aika vakava asia. Ja itse tässä viime päivinä tämä on tullut tosi voimakkaasti sydämelle ja koin, että jossakin vaiheessa, en tiedä missä, mutta tämä pitää ottaa esille ja niin kuin opettaa, että me ymmärrettäisiin ja nähtäisiin se, että se on aika paha eksitys, koska se on tänne Raamattuun kirjoitettu meille. Että se on tosi paha niin kuin eksitys. Raamattu itse puhuu tästä asiasta ja painottaa, että ketään, kukaan ei saa niin kuin eksyttää meitä millään tavalla tämän asian suhteen. Koska Jeesuksen tulemus ja ylöstempaus ei tule tapahtumaan ennen kuin luopumus ja antikristus on ensin on tullut ja tapahtunut. Vasta sen niiden päivien jälkeen Jeesus voi tulla. Päivää ja hetkeä me emme voi tietää. Ja nyt sä tiedät sen, jos sä oot seurannut aikaa, niin enemmistö uskoo tänä päivänä uskovista, että Jeesus tempaa omansa. Ja sen jälkeen sitten vasta tulee antikristus. Ja se on enemmistön opetus. Ja tiedätkö mitä? Aikoinaan tutkin tätä tosi paljon ja sitten mä kaivoin kaikki ne kommentaarit, mitä mä sain käsiini netin kautta, 1500, 1700, 1800-luvulta, niin lähes kaikki kommentaarit silloin sano sen, että niin kuin tässä sanotaan, että ensin tulee luopumus antikristus ja sitten Jeesus tulee tempaamaan seurakunnan. Se oli niin kuin enemmistöopetus seurakunnassa. Mutta sitten kun tuli 1800-luku, ja tämä katolisten opit alkoi menee niin kuin protestantteihin sisäpuolelle, niiden seurakuntien sisälle, ja ne sai siellä niin kuin jalansijaa. Ja sen jälkeen moni tällainen niin kuin opetus, profetaalinen lopunaan opetus on muuttunut täysin. Ja sitten tästä väärästä opetuksesta, että Jeesus tempaa meidät ja sitten vasta sen jälkeen tulee antikristus, niin siitä on tullut nytten enemmistö. Ja moni uskova ei tiedä sitä ja ne ihmettelee ja ajattelee ja sanookin sitä, että miksi me ollaan keksitty tämmöinen uusi harhaoppi, että luopumus tulee ensin antikristus ja vasta sitten tulee Jeesus, mutta eihän se mikään harhaoppi ole, kun me nähdään Raamatusta sen. Ja sitten me nähdään se Matteuksen evankeliumi 24 luku, me nähdään monista kohdista Raamatusta tämä sama järjestys. Mutta ihmiset on sen niinku muuttanut ja mä en tiedä miksi mun pitää tätä sanoa, mä kohta alan sen varsinaisen aiheen, mutta se mikä tässä on se kaikkein pahin asia on se, koska näin on mitä Raamattu opettaa, se on vääristelty, niin Danielin kirjassa sanotaan näin, että se laiton antikristus, niin hän viettelee, hän eksyttää luopumukseen liitonrikkojat, jotka rikkoo liiton, eli silloin kun puhutaan liitonrikkoista ja antikristuksista, puhutaan uuden liiton ajasta, eli uskovista, jotka on tässä armotalon kaudessa ajassa, niin he luopuu elävästä uskosta ja luulee, että he uskovat ja ottaa vastaan antikristuksen messiaana. Eli sen takia tämä on vakava oppi, koska se johtaa siihen, että moni uskova, Raamatun mukaan monet uskovat huutaa antikristuksen itselleen messiaaksi, uskoo häneen. Ja tämä väärä opetus, mikä tässä on, niin se ei kaikille tarkoita sitä, että kaikki, jotka uskoo väärin, huutaa antikristuksen messiaaksi. Sitä se ei tarkoita, mutta sitä se tarkoittaa, että monet ja jotkut voi tehdä näin. Ja sen takia tämä on tärkeä niin kuin opetus. Mutta mä en tiedä, miksi tämä piti sanoa näin, mutta koin, että se piti nyt sanoa tälleen lyhkäisesti ja joku päivä sitten tämä opetetaan sitten laajemmin tämä.